Hei, vanhuuseläkkeen hakeminen on helppoa. Yksi hakemuslomake riittää. Samalla lomakkeella haet sekä kansaneläkettä että työeläkettä. Saat eläkehakemuslomakkeita työeläkelaitoksen palvelupisteistä, eläketurvakeskuksesta tai Kelan toimistosta. Kätevin tapa tehdä vanhuuseläkehakemus on tehdä se työeläke.fi-palvelussa. Valitse sieltä otsikko Miten haen eläkettä. Sieltä löytyy kohta Hae eläkettä -painike. Valitse se ja tunnistaudu palveluun käyttäen oman pankkisi pankkitunnuksia. Tunnistautumisen jälkeen pääset oman työeläkelaitoksesi eläkehakemuspalveluun. Hakemusta täyttäessäsi tarvitset myös pankkitilitietosi. Ota ne esiin jo kirjaantumisvaiheessa. Voit hakea vanhuuseläkettä myös paperilomakkeella sähköisen palvelun sijaan. Tulostettavan hakemuslomakkeen löydät työeläke.fi-palvelusta lomakkeet otsikon alta. Valitse listalta vanhuuseläke ja lataa hakemuslomake koneellesi. Halutessasi voit täyttää hakemuslomakkeen tietokoneellasi ennen kuin printtaat lomakkeen ulos. Eläkepäätöksen antaa oma eläkelaitoksesi. Sama laitos maksaa myös eläkkeesi ja vastaa sinun kysymyksiisi. Muista myös irtisanoa työsuhteesi ennen eläkkeen hakemista. Yrittäjän ei kuitenkaan tarvitse lopettaa toimintaansa. Vanhuuseläkettä voi hakea takautuvasti 3 kuukaudelta ennen eläkkeen hakemista. Lisätietoja eläkkeen hakemisesta saat työeläke.fi-palvelusta.